tappiopäättöinen pelin jälkeen on aina vähän ilkeä jakaa mitään palkintoja, mutta tuossa on ollut tämmöinen kirjekuori, siinä on väärän firman logo, mutta älä välitä siitä, siellä on vähän elokuviin liittyvää, teatteriin liittyvää asiaa ja vähän musiikkiakin, niin onnittelut, sä oot Auran Aaltojen valitsema helmikuun pelaaja Tepsissä. Kiitos, kiitos. Hieno kunnia, tuo valinta on ollut kohdalle. Tässä on yleensä tapana ollut kysyä kavereilta koko menneestä kaudesta. Sulla on Tepsin kohdalla kausi vähän lyhyt ollut tällä kaudella, niin mennään hetkeksi sinne Pohjois-Amerikkaan, niin jossa käytte nopeasti läpi, että millainen kausi sulla siellä oli. Peliaika jäi yllättävän vähin. No joo, tosiaan se jäi vähän kortille, mutta vaikka siellä sitten sitä vastuuta niin hirveästi tullut, niin kokemuksen se oli kuitenkin hyvä ja niin kuin erittäin tärkeä, varsinkin jatkoa ajatellen, että niin kuin mä sanoisin, että henkisellä puolella lopetti aika paljon ihan niin kuin päivittäisessä tekemisessä niin kuin sitä kärsivällisyyttä ja koitti sulkea sen kaiken muun niin kuin mielestä pois, kun siihen ei kuitenkaan pysty niin paljon vaikuttaa, että miten ne se sitten päättää, että kuka pelaa. Vaikka niitä pelejä ei tullut, niin kyllä se silti, kun tänne tuli takaisin, niin tuntui siltä, että oli kuitenkin pelillisesti mennyt eteenpäin kanssa, että en mä niin kuin hetkeäkään sitä kadu, että sinne lähi. Urpo Ylönen totesi tuossa silloin, kun sä tulit takaisin tänne, että sä sait että UPI sai sulta jotain uutta sen kautta, mitä sä olit oppinut sillä reissulla. Mitä sellaista sä toit UPIlle, joka nyt on kuitenkin kohtalaisen kokenut jo maalivahtivalmentajana? Mä veikkaan, että UPI koitti olla vaan kohtelias. Mutta ei siis, se mitä siellä ehkä oppi, niin semmoista tietynlaista aggressiivisuutta ja tavallaan niin kuin sitä oman maalin suojelemista, että kun siellä kuitenkin tullaan miljoonaa maalia koko ajan, niin ehkä semmoista niin kuin tarttu mukaan siellä. Ja sitten taas kiekkokontrolli, että jos siihen antoi helpo ripari siihen maali eteen, niin kyllä yleensä oli vastustaja ja paikalla ja lyö kiekko häkkiä, että se niin kuin korostuu siellä kuitenkin, kun vetoi tulee niin kuin pienestäkin kulmista aika paljon. Eikö mä oon oikein käsittänyt, että sun sopimuksessa täällä on kuitenkin vuokrasopimus, eli periaatteessa sulla on paluu sinne? On joo, että on vuoden loppu nyt täällä näin ja sitten kesällä jutellaan heidän kanssa, mitä he on mieltä ja tehdään sitten joku suunnitelma jatkoa varten, mutta nyt mennään kuitenkin tämä kausi tämä ihan täysin loppuun. Missä vaiheessa ja millä tavalla tämä homma prosessi lähti liikkeelle, että sä tuut sieltä nyt Tepsiin loppukaudeksi? Tuliko aloite mistä suunnasta? No kyllä se sillä niin kuin siihen hetken aikaakin koitettiin niin löytää vähän toista ratkaisua siihen, kun hekin halusi siihen, että mä pääsisin pelaamaan johonkin. Ja kun se siellä ei onnistunut, niin sitten oltiin tänne päin yhteydessä ja sitten se jäi siihen vähän roikkumaan. Ja sitten loppupeleissä täältä näytettiin vihreät valoja, niin ei siinä tarvinnut hirveän montaa kertaa miettiä, että lähdenkö vai en. Että tänne on kuitenkin tosi kiva tulla kotikaupunkiin ja tuttuu jätkiä paljon. Niin, on viihtynyt täällä erittäin hyvin. Se TPS, mistä sä lähdit pois, on vähän erilainen kuin tämän päivän TPS. Mikä on se suurin ero nyky-Tepsissä verrattuna siihen? Ei se nyt pitkä aika tietenkään ole, kun sä lähdit, mutta kuitenkin. No ei ole pitkä aika, ei, mutta kyllä se ero on kuin yöllä ja päivällä. Ei se oikein reilu verratakaan siihen viime kauden joukkueeseen. Se oli mitä oli ja se jääkö viime kauteen, mutta kyllä se tänne kun tuli, niin heti huomasi sen, että on ihan erilainen kuin tekemisen meininki reeneissä ihan niin kuin ekasta treeneistä lähtien. Ja se luotto siihen omaan tekemiseen ja kaveriin vierellä, niin se oli jotain hienoa, mitä sai niin kuin, mitä näki niin kuin saman tien. Ja mä uskon, että siihen se kuitenkin kulminoitui taas näissä viimeisissä peleissä, että kun jaksaa jauhaa sitä omaa systeemiä ja on sitä luottoa siihen, niin sitä kautta se kuitenkin lähtee. Eli tarkoittaa sitä, että sun on vähän helpompi pelata tuolla puolustuksen takana kuin viime kaudella? No on joo. Kyllä jätkät kurjalaisesti puolustaa joukkueena ja välillä tietty tulee virhe, mutta sitä sattuu, niitä tulee aina. Et ne täytyy vaan koittaa unohtaa ja oppia niistä ja parantaa sitten taas sitä seuraaviin peleihin. Tässä on viimeisissä peleissä, tai oikeastaan niin kaikissa niissä peleissä suurin piirtein, mitä säkin olet pelannut, on se, että sulla on ollut torjuntaa ja tuommoiset melkein alle 20 per peli, tänäänkin vastustajan maalivahdilla 37. Eikö se vähän harmita, kun kuitenkin sitten toiset menee ja voittaa pelejä? Sun aikana nyt 9 peliä ja Tepsi on voittanut niistä 4 ja 5 tappiota. No totta kai se ottaa päähän, kun hävitään, ja se kivaa on.
Mutta sitten taas toisaalta niin täytyy olla, ei voi olla liian huolissaan siitä, kuitenkin pelataan hyvin ja hallitaan pelejä, niin kuin tänäänkin varmaan jokainen näki tuolla, että mehän tuota peliä vietiin. Tietty se ottaa päähän, kun sit vastustaja tulee, saa sen yhden paikan ja lyö siitä kiekon verkkoon, niin kyllähän se vähän syö miestä. Mutta kun me jaksetaan, niin kuin mä sanoin, niin kun me jaksetaan vaan pysyä tuossa noin omassa jutussa ja otetaan ne hyvät jutut, mitä tänäänkin oli paljon tuo kentällä. Otetaan ne mukaan tuosta noin lauantaille ja parannetaan niistä pienistä virheistä, mitä tehtiin, niin veikkaan, että tulossa on ihan erilainen. Kiitos, sä vastasit mun seuraavaan kysymykseen niin saman tien tässä, joten kiitoksia. Kiitos.